Hei paljon kiitää sitä Esports 3, tänään pelataan Civilization 5. Se on tiistai, viime eilen tullut video, kun mä en kirjannut tehdä yhtään millään. Ja tällä viikolla tulee varmaan vähän vähemmän muutenkin videoita, koska sanan niin, mulla on nyt vähän kun pitää lukea kokeisiin ja kaikkea muut tällaista, niin ei kerkeä nyt hirveästikin näitä videoita, mutta yritän parhaani. Eli siis viimeksi jätin tähän tilanteeseen, että meillä oli Amerikka hyökkäsi tänne, niin ilmeisesti pari joukkoa saatiin sieltä alas. Hirveen intensiivinen musiikki tässä soi, niin mulle siellä kommentissa sanottiin, että niin jatkaa epätoivoista puolustusta, joten niin tehdään aivan miten haluatte. Elikkä mä veikkaan, että meidän pitäisi nyt pistää kyllä tällaiset produktionit täältä vaihtumaan, että saatais vähän nyt tommosia jonkun muotoista puolustusta. Eli sieltä on tulossa karavansary, niin ei tarvita mihinkään enää. Sieltä vaan muskettiherraa tulemaan ja sieltäkin tulee, no niin. Hyvä. Mut sitten tänne niin, täällä on meidän länseri ponijoukko, niin pistetään siitä se, vähän haavoitetaan sitä noin nätisti siitä noin, hyvä sehän. Siellä kaatuu yksi kappale niitä. Me ollaan täältä muskettiherralla siitä ja crossbowmani tulee myös, noin. Sitten meillä olisi tässä tämmönen yksi kappale, näitä. Tribusetille ehkä tuota lähimmäistä kannattaa kuitenkin rökittää. Mä veikkaisin, että sitä kannattaa lähimmäistä ainakin rökittää. Meillä on 700 kultaa, meillä on Carnival 5 kierrosta jäljellä ja meillä on niitä kuitenkin, meillä on täällä vielä näitä 1-2 vielä. Että voidaan aloittaa ainakin kaksi niin kultaista aikakautta, tai siis Carnivalia vielä. Mutta ei varmaan, mutta me varmaan lähdetään rynnit tähän päälle. Antaaks toi tosta kokonaan pois, tai siis puolet pois vai toi? Ehkä toi, koska heikennetään sitä joukkoa, koska mä nyt on veikkaan, että se menee silleen, että jos me heikennetään sitä joukkoa, niin sitten niinku menee silleen, että se heikentyy se voimakin, että se niinku ei kuitenkaan sitten se koko voimalla hyökkää. Se on sitten joku erikoisvoima siinä Honorissa kai, että ne täällä, kun katsotaan näitä sosiaalipuolia, siis niin Honoria täällä oliko tää semmoista? Ei ollu. Oliko tässä lopuksi? Ei ollu. Mutta niin, jostain sai semmoisen, että hyökkää täydellä teholla, vaikka olisi haavoittu. Se taisi olla jonkun valtion erikoisvoima, mutta tämä tästä nyt otetaan puoliksi pois. Näin. Se heti näyttää, että se niin, valtio niin kuin, tai siis hyökkäs vaan pienemmin, mitä vähemmän joukkoja on siellä. Mutta meidän pitäisi Zero Niimo nyt saada tätä jonnekin pois, ettei se kuole. Mä ajattelin, että me voitais tohon ruutuun pisteen, me saatais tulla tommonen ja toi. Tai sitten me pistäis tohon ruutuun, jos me jotenkin päästäis, me saatais nää kaikki ympäröivät ruudut sit, joka olisi aika nätti. Mutta me ehkä lähdetään viemään sen nyt täältä kautta pois, ettei se kuole tuossa hyökkäyksessä. Noniin. Näitä oltiin kaikki käytettykin, koska se ei tarvinnut käytettäväksi ollenkaan. Niin. Mitäs nyt tekee Amerikka? Voisit että perääntyä? Ei ne, kun ne hyökkäisivät. Tietysti hyökkää. Pum pum. Mustahan näyttää, että Rio de Janeiro kyllä nyt on aika lailla. No sieltä meni ainakin yksi riflettimä, niin hyvä. Upposi. Miten toi tappaa noin crossbowmenit noin paljon? Katsokaa, sieltä meni meidän yksi joukko. Oho, onpa sinne voimakkaita. Minä ampun sitäkin. Ja mun näillä on aika paljon näitä crossbowmeneja täällä, jotka kuolee kahdesta muskettiherran hyökkäyksestä. Eli se tarkoittaa sitä, että meidän kannattaa varmaan niihin, koska ne kuitenkin on aika näköjään tehokkaita, niin niihin kannattaa ehkä kiinnittää enemmän huomioon. Mutta toi on nyt aika pahasti. Nyt ei saa päästää valtautumaan, koska niin sitten me menetään se, joka taas on todella huono asia. Missä se meidän workeri täällä on? Onko se kuollut? Meillä on täällä yksi ja tuolla yksi, mutta missä tämän Salvadorin workeri on? Onko se täällä auttamassa? Siellähän se on auttamassa, no niin. Mutta tää on hoitanut tämä homma, no niin, se voi lähteä sitten. Mutta toi voi jäädä toi, mitä saadaan nopeammin tuot improvementtia hoidettua. Ja tää menee tonne Brasiliaan. Kohtanaan tämäkin puoli tästä maailmasta me tutkittu. Miten sä voit kaupunkiin mennä?
Mä en oo tiennyt, että meidän omat joukot on meidän vieraiden joukkojen kaupunkiin, tai siis maiden kaupunkiin. Aika siistii. Tämä on aika uusi asia, josta en oo kuullutkaan ikinä. Never heard of that. Meidän pitäisi vaan jotenkin saada pakotettua nämä kaikki joukot tonne merelle, jossa ne olisi helppo saalis. Koska siellä ei silleen hirveesti pysty itse puolustautumaan. Tai koska jos ne ei ole merijoukko, niin ne ei pysty puolustautumaan lähes ollenkaan. Mutta tämä kuolee nyt tässä tällä vuorolla joo. Mä ajattelin, että jos me saatais tällasen, niin ei tarvitsisi käyttää tuota crossmoodia. Niin jää, no eipä tarvita. Hyvä. Kapum, ja siellä meni Polle. Polle kuoli, ja sitten lähdetään näillä tänne päin maailmaan. Rune Channel pistää tulivoimasta tähän, koska se on valtausjoukko. Valtausjoukot, eli jos me sanon kaikki riflemenit pois, no ei pysty valtaamaan meidän kaupunkia. 1, 2, 3, 4 riflemeniä, sitten niin on täällä lisää. Mä oon katsoit, kuinka paljon ne on heikentynyt. Kattokaas. Amerikka on tippunut pois kärjestä. Me ollaan viidentenä, mutta Sorshonit on mennyt kärkeen, koska Amerikankin on kuollut sen verran. Joka on todella hyvä asia. Että saadaan sitä heikentettyä kuitenkin sen verran. Noin, se menee melkein kokonaan siitä. Pum pum. Noin. Ja tää tulee tämmöset naittiherrat. Eiks tää hiilautunut? Aha, no se pystyy hiilaamaan. No tietysti me hiilataan instantlisen kokonaan. Trebuchetti pistetään tohon vai tohon? Pistetään tohon, koska se heikentää sitten sit sen verran. Noin. Ja toi kaupunkikin onneksi hiilautuu joka kierros pikkasen. Jotta me saadaan siitä riflettimään niin pois kokonaan edistä. Mä vedän tämän nyt tänne, ettei me pysty tuhoamaan sitä kokonaan. Noin. Ja se käy senkin. Kyllä. Kyllä, kiitos. Noin, kattokaa ku hyvin. Mehän, tämähän toimii oikeestaan. This works. Onks teillä ollut koulussa semmosia, että esimerkiksi tämä toimii kilpailuja, missä pitää jotain rakentaa jostain kahdesta puupalasta ja naulasta jotain todella toimivaa asiaa. Mä vihasin niitä aina. Ne oli ihan kamalia kilpailuja. Siis, mä en oo ikinä oikeesti tykännyt niistä tämä toimii hommista, mutta ehkä ei niitä enää nykyään ole. Mut siis, silloin kun mä olin vitosella ja nelosella ja kolmosella, niin silloin meillä oli joka vuosi. Se oli tosi järjestettävä. Isabella has entered industrial era. Me saadaan 4 kierroksen päästä kanuunat, joka taas sitten meidän puolustusta auttaa muuten aika nätisti. Ne käyttävät kaupunkiin, ne käytetään noihin meidän joukkoihin noita, joka on hyvä asia. Nää lähtevät crossbowmenit perääntymään, joka tarkoittaa sitä, että nää ehkä saattaisi kohtaa luovuttaa. Kun mä sanon nyt vielä pari joukkoa pois, niin sitten ne kyllä luovuttaa. Literate people, teknologia ja... Williamilla on 9 teknologiaa enemmän kuin meillä, oho. Ja Washingtonilla on 5. Eli Theodora on ainut, kellä ei ole teknologioita, joita meillä on. No niin, mutta tää tulee lisää muskettimeni aiku kivaa. Mutta me ei nyt voida sitä jättää puolustamaan, koska meidän on nyt pakko saada noin riflemenit tuolta pois. Pois pelistä. Eli me käytetään nytten tohon. Toi on niinku semmonen joukko, että sä voisit ehkä ottaa se on, kun en mä sitä haluaa, että tämä. Se pystyy ottaa pikkasen pois, vai käytetäänkö me kaikki tohon. Tämä on nyt kuitenkin tuhon tuntut joukko, että sitä nyt ei kannata ainakaan kaupunki siirtää. Mutta tämä pistetään ehkä tuohon joukkoon noin, koska tämä pääsee vasta seuraavalla kierroksella hyökkäämään. Eli me otetaan nyt aina yksi kerrallaan sitten niitä pois, niitä miehiä tippuu sieltä niin. Meillä on tämäkin hieno trebusetti, ja se pistetään vielä Open Terrain bonuksen, eli siis no siihen. Kyllä me se otetaan nyt se pois siitä tällä kierroksella. Kyllä me saadaan se siitä pois. Noin. Jätkä tippuu. Voisko Theodora tulla auttaa sieltä sun hienolla Dromonillas meikäläisiin, kun me ollaan vähän hätää kärsimässä täällä. Teikäläinen voi mennä sinne. Me ei sua tarvita nyt. Arthur joku. Tää onkin tullu suutunut. Sen trading posteet saadaan rahaa. Ja Brasilia menee sehän. Ja kohta ollaan koko maailma tutkittu. Kyllä me tästä selvitään. Mä sanon, että kyllä me tästä kuulkaas pojat selvitään. Mut mä mietin, että onks tämä on Holy City. Tää ei ole Holy City, ok. Eli Amsterdamiin mennään käännyttämään tällä
juutalaisuuteen, joo. Niin tää tulee auttamaan täältä para-aikaa. Ja sitten vaan lisää kyllä niitä muskettiherroja vaan sieltä. Tästä tulee 2 kierroksen päästä, tosta tulee 13, tää tulee 5 ja tuo tulee 4, selvä. Eli siis chemistrin jälkeen saadaan ainakin pari joukkoa. Tätä ei ole käytetty vielä, joo, hyvä. Voisi käyttää nyt tämä. Tätä aikaa ei ole käytetty, niin me käytetään tämä sitten tähän. Koska se on tuossa tiellä sitten, niin tämä Rifleman, tämä kaupunki pystyy hiilautumaan tuolla ihan rauhassa, koska se tonnit on tuossa tiellä. Ne joutuu ottaa sen ainakin pois siitä. Hyvä. Pistetään tuohon kanuna, että heikennetään vähän sitä. Mutta siitä lähtee ja ei yksi kanuna hyvä pois. Se on aina bonusta. Ja täältä tulee yksi ekstra musketti, eikö se oli tuolta, mikä tuli tuolta. No niin, mutta nämä joudut lähtee täällä etenemään maata pitkin, juoksee pojat. Otan toi tosta seuraavaksi pois. Mä tehdään tuo tuohon noin. Ja Geronimo, nyt on vähän vaarallisessa paikassa, koska jos toi tappaa ton ja toi tulee tohon, niin sitten ne voi sitten siihen pistää, että toi tappaa ton, niin sitten tota kautta. No mutta tohon nyt ei kukaan pääse, niin se on sitten, se voi nyt olla yhdenkin osin. Hyvä. Eli me koetaan päästä tämän Geronimo tohon ruutuun, että saadaan noin tuosta ja ärsytetään mahdollisimman paljon tuota Amerikkaa. Se on tehnyt nyt niin paljon kaikkea kakkaa, niin se saa nyt se, kyllä sitä kärsiä. Niin kuin me sanottiin, että sinne saat maksaa. Viime jakson nimikin oli, että sinne saat maksaa. Katsokaa, ne perääntyy. Ne huomasivat, että nyt ne on alakynnessä. Ne ottaa tämän vielä tässä pois ja kohta perääntyvät. Se meni siitä, jätkä tippuu ja ne lähtee pois sieltä. Noin, kato, vähän nössöllä tavallaan hoitavat tämän homman. Joo, mutta ne tuolla nämä crossbowmenet tuolta. Niin on enää yksi hyökkäys joku tuolla rintamalla, joka pitäisi vaan nyt saada pois. Hyvä. Buenos Aires siksi Great Engineer. Ginginier, no niin on, no, mutta sehän oli hyvä englantia. Eli se siihen, noin. Tämäkin käytetään siihen samaan herrasmieheen. Noin, kato vaan, pum. Yhden kierroksen päästä tulee tuot Rio de Janeirostakin vielä kappaleet noita muskettiherroja. Me ollaan täällä 2. Jos toi tuota pystyykö se jatkaa, se hyvä pystyy ampumaan vielä. Noin, kattokaa, noin. Kyllä me tämä hoidetaan, kyllä me pojat tämä hoidetaan. Pojat ja tyttöt, me hoidetaan tämä kohtiin. Katokaa, se varmaan katsotaan kuolisiko se kokonaan siitä. Jos se kuolisi, niin se olisi aika hyvä. Nätti olisi. Kattokaa, ei ihan kokonaan, mutta rinta räjähti ainakin parilta mieheltä sitä. Naitti saa hoitaa miekalla, sivalletaan tota noin. Niin yksi poni kuoli, mutta pää auki sitä noin ja hienosti. Hyvä! Nyt niillä on enää yksi Reflectman, joka lähtee peläntymään. Jos saataisiin nyt rauhan, niin se olisi aika mahtavaa. Ei ole vielä. Ei ole vielä negotaatio, niin taimi. Selvä. Se on sun päätös. Mä pystytään siinä viimeisen miehen asti tapellaan. Ja sit ollaan koko maailma nyt tutkittu sillä äskeisellä tavalla. Hyvä homma. Eli maailma tutkittu ja taivas kirkastuu ja ai, tää näyttää tulevan hyväksi. Meiltä tulee näitä joukkoja täältä vaan ryntää. Kattokaa, se tulee siihen siihen ja se ampuu vielä tuota tosta noin. Ui. Mä veikkaan, että tämä joukko tästä nämä kaikki, toi ampuu tuon ekana, tai toi. Jompikumpi ampuu, siis tämä, ehkä toi ja toi ampuu oman kaupunkien seuraavalla vuorolla, ja toi tappaa tuon. Nää rynnittää tohon, tai tonne, joja pystyy ampumaan kaupunkia, ja tää lähtee varmaan perääntymään, tai sitten tulee tappaa tämän joukon tästä. Mutta me nyt lähdetään tuonne kaupungin rangeille tulemaan, mitä me tapetaan tuosta pois, ettei se pysty kaupunkia ampumaan, katsokaa se kuolee varmaan kokonaan. Vitsi, yksi jätkä jäi. Mutta me pistän siihen, toi tohon ja toi tohon, se on siellä keskellä tää meidän herra Geronimo. Pistän se tohon, jos se meni sinne Trebusten alta, koska tonne niin, se ei pysty siitä tonne niin kuolemaan nyt, koska kukaan ei pysty. Joo, kyllä. Tule vaan meidän alueelle, koska tonne niin, nyt tarvitaan rahaa. Mutta siis niinku, toi on ihan semi-hyvä diili. Mä taas tonni rahaa, joka auttaa taas tosi paljon.
Kyllä, kyllä, kyllä. Raha vaan, raha vaan kaikista. Viinaherrat ottavat juopottelua varten tuota noin niin... Se viiniä. Mutta se vaan... Toi vaan menettää tätä helttiä tuota noin yks. Ampuu sieltä muutaman laukauksen, mutta noin niin se... Ja mä sanoin, että toi tappaa ton jopona. Joo. Ja sitten ampuu sitä. Joo. Hyvä, ja mä arvasin, että Riffleman tulee tappaa näitä sitruksista. Joo, ja päästään ilmaiseksi niitä alueelle. Aha, te päätitte tuhota meidän banaanitilanne. Kiitos. Appreciate that a lot. Kyllä. Mutta... me pitää nyt saada toi kanuinen joukko tuosta pois. Mutta kyllä kohta perääntyy, koska ne ei viitti enää tuhota kaikkia joukkoja. Kyllä ne kohta luovuttaa. Mä sanon sen, että ne luovuttaa, koska me tulee tätä joukkoja täältä koko ajan rynnää. Ja mikä tämä yritys on? Luulet, että mä en huomannut. Kato, me otettiin se siitä. Destroyed. Se oli aika nätti. Joo. Kiva. Siellä meni Great General, en edes kattonut nimeä. Katana niin. No. Tää tuli uusi. No hyvä. Se ottaa sen kanunan pois siitä näin nätisti, ottaa pum pum, ampuu oikein rikki, hienosti räjähti. Pistään Rio de Janeiroon vielä tulevan muskettiherroja kyllä. Keimistä tulee yhden kierroksen päästä ja tonne niin, se jätkä pois siitä. Kyllä kohta lähtee perääntyä, koska näin viitti koko armeijansa tästä tiputtaa maahan. Kaikki voima nyt niin tähän. Yhteen joukkoon, että me saadaan se pois. Täälläkin on vielä tämmönen kappale näitä. Hienoa. Mutta tohon niin... Joo. Me lähdetään vyörymään. Tää onnistuu, kuulkaas. Jätkä, tää onnistuu. Mä oon oikein ylpeä meistä. Hyvä. Mä otin tosta ton yhden replacesin ton, koska mä en halua, että nyt me nyt... mennään tapattamaan sinne kuitenkaan yhtään turhaan. Turhaan ei kannata ikinä tapattaa. Vaan silloin, jos se niinku... Syöttinä kannattaa kyllä käyttää, mutta näin, niin siis silloin se on niinku hyötyä. Pistetään tohon joku, koska se ei nyt kuole siitä missään nimessä. Mä vaan vielä tätä eteenpäin, noin. Ja tämä käyttää siihen itsensä, ja toi ei pysty käyttämään vielä. Toikaan ei käy, toikaan, no niin. Mutta nyt ei pysty enää ampua kaupunkiikaan, joka on hyvä, että se saa ihan hiilautua siellä rauhassa. Seuraava kierros tästä vielä lähtee käyntihin. Vuosi on nyt 1907. Ja sitrusta pokatellolle, kyllä. Se on neutraali, kohta se on, tulee ystäväisesti. Kemistö tulee nyt, kuulkaas. Aivan tällä sekunnilla mies pitelee ainetta jossain tommosessa jännässä pallossa. Mä en muista tonne nimeä. Se on, lähtee siitä pois. Mutta se on... kyllä hyvin taistelee tuo meidän poika siellä loppuun asti. Se on Riflemäni, niin siitä kuolee tällä kierroksella. Noin, lähtee pakenemaan, kattokaa. Me onnistuttiin. Me onnistuttiin puolustamaan. Epätoivoinen puolustus toimii. Se on YOLO ja muut asiat toimivat aina. Kannattaa aina sanoa, että YOLO. Mä en nyt en sanonut missään vaiheessa YOLO, mutta siis tarkoitin sitä. Chemistry. Allows you to build a cannon. Se on hyvä asia. Joo hei, nyt olisi tämä voitomusikki olisi ehkä kivempi. Että ei mitään tällaista nyt. Khaled ibn al-Walid syntyy meidän valtiomme. Mä otan tuo tämä jätkäisestä alas vielä. Voisi kyllä pistää kanonaksi sen. No pistetään kanonaksi, noin. 140 kuulua, noin. Mä otan se siitä alas. Tää saisi ottaa healing-pisteet siitä, noin. Toi käyttää sen siihen. Tämäkin käyttää. Vai ammutaanko? Annetaanko crossbowmeni hoitaa homma, koska se on vähän niinku semmonen taktinen ele, noin, siitä meni. Jätkillä ei oo enää rifleherrojakaan täällä hyökkäyksessä ainakaan olla. Katsotaan monen tänne ne on. Ne kuule, me noustiin neljänneksi, me mentiin ohi Amerikan sotavoimasta. Puhjaa kanssa, tämä on mahtavaa. Oi vitsi, tää menee hyvin. Mä en oo ikinä niinku ollu näin onnellinen sivilisatoinen pelatessani oikeesti. Mä tuodaan tätä... Mä tuodaan toi joku... Me nyt ei lähde hyökkää sinne. Koska mä halutaan nyt tuo alue tuosta nopeasti vaan. Tää lähtee tänne näin ja... Ui. Jos saatais vielä rauha tähän kieksoon, niin... Oishan se... Mitä? Aha. Jaa. Amerikan Galleassa, no niin. Eli ne tulevat veneillä sieltä toiselta puolella maailmaa.
kiertävät, mutta kyllä me sekin hoidetaan, että niinku ei sillä ole niinku mitään virkaa tuollaisilla hössötyksillä. Joo, fertilizeri vai mitäs me nyt tarvittiin? Koska mä haluttiin se museot nyt. Meillä on arkeologia, no niin. No mutta me otetaan sitten, kun me halutaan toi mahdollisimman nopeasti, niin me otetaan metallurky siitä ja tänne niin ekonomiksi ja päästään kokonaan industrialle eralle. Näin. Katsotaan nyt, jos me saataisiin se rauha tähän solmittua vielä, niin osa se hieno lopettaa siihen. Well. No okei. Okay. Aha. We no joo, ei se sitten, ei se halua rauhaa vielä. Se haluaa vielä, että me tuhotaan jokainen sen joukko tästä vielä. No mut hei, tää nyt oli sivilisatyöinen tältä päivänä. Tänään edittiin tosi hyvin. Mä oon tosi onnellinen oikeesti tästä, että tää menikin näin hyvin. Mä en edes odottanut, että tää olisi mennyt näin nätisti. Eli tosiaan, kommentoikaa nyt ihmeessä. Tietäkää kanavaa, tykkäälkää, tietäkää kanavaa, siis jotta ei vielä tilannu, tsekatkaa Facebook, Twitter-sivut, ja sanoin niin, tästä jatketaan sitten varmaankin nyt ensi viikolla, tämän viikolla nyt tulee vaan yksi sivi, valitettavasti, mulla on kokeita, niin nyt tässä on pari viikon aikaan, monta koetta, niin ehkä nyt on pikkasen vaisumpi tämä kanava sen aikaan, mutta tosiaan, eli siis ei varmaan muuta, aivan mahtavasti hoidettiin tämä homma. Kiitos ja moi moi, minä Espero 3.